Ja sitten ryhmä 1, yli 1300 kuutiosenttimetriä. Ja siinä oli nopein Harri Uotila 1:04.86. Toisena Juha Kankkunen 1:05.30 ja kolmantena Kyösti Hämäläinen 1:06.23. No niin, nyt ollaan maastoajon siinä kohdassa, että lähtöjärjestys on käännetty päinvastaiseksi ja lähtövuorossa numero 65 Juha Kankkunen, joka oli ensimmäisellä kierroksella omassa ryhmässään toisena. Kankkunen kanttasi siitä matkaan numerolla 65. Juha Kankkunen käskee tässä podiaan tosi tyylikkäästi. Hänhän on varsin varten otettava nuori lupaava lähinnä rallikuljettajana, mutta viime aikoinakin myös ajanut näitä puistoajoja. Juha Kankkusen aika ensimmäisellä kierroksella oli 1:05.30. Ja näin rallimies tähän hyppyriin selvitettiin tyylikkäästi ja tämä pitkä oikealle taittava osin asfaltilla oleva kaarre. Ja näin 65 Juha Kankkunen maalissa. No niin, ja sitten radalla ensimmäisen kierroksen voittaja tässä ryhmässä, tässä luokassa Harri Uotila. Harri Uotilahan johtaa myös rallisarjaa ryhmässä 1 tänä vuonna. Ja Harri Uotilan aika ensimmäisellä kierroksella oli 1:04.86. Siinä Uotila kantaa tyylikkäästi autonsa tämän asfaltiosuuden jälkeen. Jälleen asfaltilla ja sitten välittömästi soralle. Hän pyrkii varmistamaan tämän ryhmä 1 1300 kuutioisten luokan voiton. Hyppyri otettiin rallimiehen ottein. Ja pitkä oikea, jossa on osittain asfalttia, taittuu asiallisesti, samoin tämä vasen, ja näin päästään kohti maalisuoraa. Ja numero 65, Harri Uotila, korjan 55, on maalissa nyt. Ja näin lähti Kyösti Hämäläinen radalle. Hänhän oli ensimmäisellä kierroksella kolmas ajalla 1:06.23 ja Kyöstillä on ankara pistejahti parhaillaan meneillään. Hän varmistaa tämän maastoajon Suomen mestaruussarjan SM-hopeata itselleen mahdollisimman tarkoin. Ja Harri Uotila on yhteisaikojen perusteella johdossa tällä hetkellä 2:08.72, toisena Juha Kankkunen 20.97. Ja siinä Kyösti tässä pitkässä oikeassa valmistautuu maalisuoralle. Ja maalissa nyt näin Kyösti Hämäläinen on suorittanut osuutensa ryhmässä 1 yli 1300 kuutiosenttiä.